jaksaa, kyllä jaksaa. Jaksaa. Grande finale Turku! Täältä se tulee! Ole! Multi bueno! Cirque Lux, El Cucaracha! Teemu Virtanen! Mikko Karhu! Super Markus Murtola! Ja Kai Kuutamo äänessä! Kiitos. Ja vielä meillä on yksi temppu teille ja se oikeastaan se temppu teiltä meille. Elikkä jos haluatte, niin voitte heittää tänne meidän ämpäriin, joka tuodaan tuonne teidän eteenne, jotain arvokasta kiitokseksi. Ja se voi olla mitä tahansa. Se voi olla myös seteleitä, ettei meidän tarvitse kantaa niin painavaa lastia sitten kotiin, kun meillä on muutenkin hyvin. Näette, että meillä on paljon tätä kannettavaa. Super Markus voi ottaa tuolta myös ton pienen matkalaukun ja mennä tuonne toisaalle keräämään rahaa. Rahaa voi tosiaan tuoda. Mistä te olette? Ei oo mikään pakko hyvät ihmiset. Ihan turkulaisia Tää on ammattilaisten esitys, me eletään tällä työllä. Ei me eletä katuesityksiä, hyvät naiset. Ihan missä vaan tarvii. Voiko teitä tilata niinku... Voi. Kyllä voi tilata temppusirkus.com on mun nettiosoite. Temppusirkus.com. Aina rahalla. Se maksaa noin 600 € kaikkinensa ja nyt pitäisi saada sitten rahat jostain takaisin. Te voitte meitä siinä auttaa. Olikoista se? Kiitos.